Moikka, hyvät kuulijat. Jatsi hävisi espoolaiset. Voi vittu, vittu, vittu! Saatana. Tulevana keskiviikkona, jollei Ulanen päävalmentaja, FC Jatsin päävalmentaja saanut potkuja tai omassa tahdossa lähtenyt vittuun Jatsin päävalmentaja tehtävissä, niin tämä lakana ilmestyy Porin stadionin nurmeen katsomoon. On. Ulanen ulos! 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 Lähde vittuun Jatsista! Suoraan sanottuna helvetti. Vituttaa tää touhu. Koska Jatsi on voittanut vain 2-1 peli tällä kaudella. Ulanen ulos ja heti, eikä myöhemmin. Kiitos. Tämmönen viesti koko joukkueelle, koko seuran hallitukselle. Muutosta me vanit vaaditaan. Benjamin Tuominen tilalle ja heti. Kiitos.